aamusta, kun koulukyyteihin mennään, tai koululle mennään, ja iltahämärissä saattaa samoillekin reiteille osua, mutta meillä on ollut susikyydit on 3. talvea ja nyt osaksi talvet, nyt on ollut aika pitkään jo, mutta että joka talvena tämä on 3. vuosi, kun edetään tämän asian kanssa, siis 2 vuotta, mutta 3. talvi. Haluaako Antti sanoa jotain asiaa? Itse asiassa melkein tuossa jo totesin, että ei mulla ole siihen sen kummemmin sanomista, että siinä vaiheessa kun tämä kysymys Rengossa nousi akuutiksi, niin Hämeenlinnan kaupungissa erityisesti koulukuljetukset oli semmoinen kysymys. Ja koulureiteille kävelyt oli semmoinen kysymys, jossa tuli huoltajilta huoli, lähestyttiin kaupunkia siitä, että miten tämmöisessä tilanteessa tulisi toimia. Ja siinä on toimittu sitten aika lailla järjestelmällisesti sillä tavalla, että aina kun anomuksia siitä, että jo susi kulkee samalla seudulla ja kuin missä nämä koulutakseihin menevät lapset ovat kulkeneet, niin aika lailla liberaalisti on myönnetty sitten näitä reitinmuutoksia niin, että haetaan kotipihoilta. Tai sitten nyt on jo Kalvolassakin yksi erillinen koulukuljetus myönnetty tämmöisten asioiden takia. Ja näin varmasti tullaan jatkossakin menettelemään anomuksesta aina erikseen ja sitten tietysti me pyritään selvittämään ja todentamaan se, että tilanne on tällainen, mutta ymmärretään kovasti se huoli, mikä siellä taustalla on. Ei lähdetä arvuuttelemaan sitä, että onko se todellinen vai epätodellinen, vaan silloin jos huoltaja tuntee sen pelkotilan, niin kyllä nämä koulukuljetuksien osalta on hyvin ymmärtäväisesti näihin kuljetusjärjestelyihin suhtauduttu. Ja sitten yksi asia on se, että minä kanssa tuolta Rengon sivukyliltä, niin nehän oli ensin siellä ja sitten tämä asia tuntui paisua enempikäisiin, että periaatteessa tässä on ollut jossain vaiheessa semmoinen tilanne, minkä takia oli myös ne poikkeusluvat myönnetty, että Rengon kaikki koululaiset olisi ollut suurin piirtein sen koulukyydityksen tarpeessa, koska me ollaan nyt siinä paikassa, missä sudet on just pyörinyt tämän rakennuksen ympärillä ja tuossa Eskari ja Kappila ja tässä välimaastossa. Mutta täällä oli Anna, tuliko se tuohon äsken? Hei vaan kaikille kielin ja tässä kun tuli puheeksi juurikin nämä lapset ja raavat miehet asetelma, niin ihan sillä mielenkiinnolla juuri kun näitä lapsosia täällä kulkee kylillä aamuisen kouluun ja näitä havaintoja on ollut, niin ihan mielenkiinnosta vanhempana haluaisin tietää, että mitkä ne, jos ajatellaan tätä ympäristöä, ne lähimmät havainnot on selkeästi ollut, mutta Anne siinä jo vähän viittasikin siihen nyt ihan tähän koulun lähimaastoon tai kylällä ihan tämän keskustelun havainnon. Kävelin täällä tänne asiasta tietävämpien tykö, mutta katsoin vielä Vilmasta varmuuden vuoksi tänään, kun hermoilin tätä iltaa, että 2013, kun tämä koulu alkoi, Rengon kaikki koulut yhdistettiin, niin heti keväällä oli karhuhavainto, kun tytöt oli suunnistamassa tuossa Rautavuoren maastossa. Ja susia tosiaan nyt on tässä liikkunut syksyllä. Se alkoi silloin, kun lokakuussa monta asiaa suunniteltiin, kuten sitä rallia ja kuten kaikenlaisia asioita, ettei tiedetty yhtään, että se nyt niin se liike rupeaa olemaan enempi täällä. Mutta kukas haluaa niiden jälkien perusteella, onko se Jarmo, joka parhaiten tietää, että missä kohtaa kodan vieressä? Ei ole omakohtaista kokemusta siitä, missä ne siinä kodan vieressä oli, että en niitä nähnyt, mutta tuossa ST1 kohdilla on ollut tässä ihan katuvalojen läheisyydessä ja sitten siinä Rautavuoren pappilan välimaastossa oli silloin nyt syksyllä lähimmillään. Ja se, sitten viimeisimmät pihahavainnot on nyt sitten tältä aamulta tuolla Nummella päin. Eli sitä kun puhuttiin jahdin jälkeen, että ne pihahavainnot on nyt ohi, että sudet on vähän hajaantunut johonkin ja ehkä tullut sitä ihmisen pelkoa, niin tosiaan nyt se, että tänään kun tultiin tänne, niin kuultiin, että ne nyt kuitenkin sitten taas. Mutta ne on nyt sitten tullut taas sen meille päin takaisin. Katuvalojen loisteesta sinne vähän syrjäisemmin. Tosin onhan meilläkin sen jotain tienvarressa siinä valoa. Mutta oliko tämä vastaus? Kukas sitten muu? No, sinä et kysynyt vielä. Joo, mulla on faktaa tietoa niistä jäljistä tältä aamulta sitten. Ja
ne, kuka haluaa katsoa lähteitä, onko ne lihaa laitettu sinne Porstuataan, niin lähtee mun mukaan tänään sitten. Mä voin tulla näyttää ne Laamin miehelle, että täällä ei mitään lihapaloja ole. Että ihan turhaa tuosta naurettavaa puhetta tuommoa. Sieltä löytyy tältä aamulla 50 metriä talosta ja vajaa 100 metriä talosta. Ja luulenpa, että täällä on semmoinenkin mies paikalla, mikä pitäisi vähän jäljistä jotain tuntea, että on käynyt kattoon ne. Härkälän Antti. Eikö sä asu vanhassa paikassa, eli asuntoalueella tavallaan, että siinä on, niin, että siinä on taloja joka puolella ja menee sellaiset nyt kohtuullisen vilkkaat maantiet. Niin, Antti on ollut täällä nyt sitten. Haluatko sä nyt? Joo, sudenjäljillä on tänään ollut, mutta mä en näistä paikan nimistä pysy kärryillä, missä mä oon ollut niitä. Mutta olen ollut sudenjäljillä tänään ja on ollut katsoa semmosia sudenjälkiä, jotka on kulkeneet alle 100 metrin päässä talosta. Kyllä. Varmaan oli. Nähty on. Joo, ne minä. Oliko täällä muita kysymyksiä tällä hetkellä sisällä? Peuran. 50 metriä siellä. No, jos annat nopean vastauksen, niin mä otan sitten oikein. Ja sitten oli siinä viereisen paran pihassa. Se just ja siitä on 50 metriä kouluttiin. Ei ole jäniksiä enää, ei ole hirviä. Nyt lähtee koirat ja kissat pihasta. Soita sukulaisille, jos siellä on niitä, niin ne kertoo sulle, että tää ei ole mitään vastakoita. Mä kävin siellä joulun jälkeen, kyllä mä tiedän tilanteen. Joo, ja mä oon Petteri Rotanen ja varmaan poliisilla olisi tää kysymys mennä, että mitäs jos kun tuossa Kymppitiellä niin paljon liikkuu niin susia, niin jossain vaiheessa varmaan se kolarikin on autolla mahdollinen, niin korvaisi valtiokonttori susivahinkoja vai mennäänkö se omaa piikkiin? Aiheinen kysymystilanne on ilmeisesti ollut lähellä jo tässä. Että nimittäin se, että syvät hyppii tosiaan sen. Olisikohan 400 metriä. Siinä on 4 peuraa. Siinä on mitä peuraa sieltä. Se on 5 kappaletta, mitä kaiken kääntää. Ihan nurkissa. On omalla maalla. Ei valtionkonttori, ei korvaa enää vakuutuksettomien autojen hirvivalvontaa. Se menee sitten omaan. Ja vakuutukset kuntoon. Sitten siellä. Onko kuuluva ääni varrella? Ei tarvitse tulla. Vienosen Jyri Janakkalan puolelta. No, ei nyt ihan varsinaisesti tähän Rengon laumaan koskeva kysymys. Lähinnä Luonnonsuojeluliitolle sellainen, meillä on sellainenkin hieno eläin kuin metsäpeura. Pohjanmaalta löytyy kantaa, Itä-Suomessa on ollut kantaa. No, Pohjanmaalla ja Itä-Suomessa ei ole valkohäntäpeuria. Siellä on se metsäpeura, joka on maailmanlaajuisesti paljon uhanalaisempi kuin tällainen susi. Niin, mitäs jos susikanta rupeaa uhkaan Suomen metsäpeurakantaa mittavassa määrin? Mikä on Luonnonsuojeluliiton kanta siinä kohtaa susikannan harvennukseen? Tämä on tätä, kun suojelet yhtä ja mitä sitten sille toiselle tapahtuu. Kumpikin on suojeltavia lajia, onneksi metsäpeuraa ei ole vielä Rengossa, että seuraava kysymys. No, siinähän on istutus, tällä hetkellä on istutushankkeita, että metsäpeuraa levitettäisiin muuallekin Suomeen. Ja se on kyllä kannatettavaa, että saataisiin metsäpeuraa leviämään sitten tänne valkohäntäpeuran, joka on vieraslaji alueelle. Ehkä tuommoinen tulevaisuuden haave olisi, että täällä olisi metsäpeuraa enemmän ja vähemmän sitten valkohäntäpeuraa tai kaurista. Metsäkauris on tänne tullut omin jaloin, viihtyy näissä lumettomissa talvissa, joita on luvassa ilmeisesti yhä lumettomampia.
Sitähän on tuolla metsäpeura-alueella kyllä otetaan huomioon sitten kummankin uhanalaisen joka päivä. Eläminen ja sovitetaan metsästystä sen mukaan, että metsäpeurakin Suomessa pystyisi elämään ja leviämään. Sehän on itse asiassa peuran alalaji, joka on samaa lajia sitten kuin poro. Ja samaa lajia löytyy sitten itäänpäin myös Siperiasta enemmän, samoin kuin sutta, jota ei ole pilkottu alalajeihin. Sitten, oliko se riittävä? Eli se on vähän niin kuin poliittinen kysymys, että mitä halutaan suojella, ja sitten se peurahan täällä on ollut joka paikassakaan. Niin täällä on ollut. Joo, siis mä oon niin ja vähän muualta kyllä, mutta tuun kyllä tänne. Ihan tiedoksi vaan kaikille. Mutta mä tuun vierailemaan niissä oppilaitoksissa täällä. Mutta ihan toisenlainen juttu teille oikeasti kaikille ihan ilman sarveja ja hampaita. Kannattaa, jos haluaa itseensä viihdyttää ja pelotella, ja varsinkin jos haluaa pelotella kaikkia muita, niin kannattaa tutkia vaikka semmoista ryhmää kuin karkurit.fi. Ja se näyttää irrallaan Suomen metsissä pyörivistä ihan kotikoirista. Siellä on bulldoggia, Amerikan pitbulleja, bull terriereitä, kaikenlaista koiraa juoksee tuolla, joilla ei ole minkäänlaista ihmispelkoa. Ja todellakin mäkin kun kuljen koirien kanssa tuolla metsissä, niin mistä mä tuun, niin nyt siis tuolta tosiaan Länsi-Uudeltamaalta, niin siellä ei ole montakaan viikkoa aikaa, kun meidän metsissä juoksi nimenomaan 2 Amerikan bulldogia, oli karannut ja juoksi vapaana siellä pitkin mettiä ja koko ajan sai olla pelaissaan hyökkäävän omien koirien kimppuun. Samaten siellä on juossut pitbulleja ja tämän tyyppisiä koiria, ja niitä on oikeasti susien lukumäärää verrattuna todella paljon täällä Suomen metsissä kaikkiin koiriin. Et ei kannata ihan oikeasti kiihdyttää itteensä eikä muitakaan ihmisiä semmoiseen ihan irrationaaliseen pelkoon, sellaisia asioita kohtaan, mitkä on oikeasti tässä maailmassa aika pieni pelaiheita. Sitten mä otan metsäpeurasta vielä sen verran, mitä oli äsken, että esimerkiksi Haltuon metsästysseura myy lupia näille uhanalaisille metsäpeuroille. Viime vuonnakin niitä kaadettiin liki 40. Sellainen väärä informaatio myös pitäisi jollain tavalla tehdä semmoisessa oikeasti vähän niin rangaistavaksi teosta. Ei kannata hurskastella asioista, jos puhuu ihan puuta enää. Mikä metsästysseura myy ja mitä? 2,5 tonnia kumasia sisältää kuin metsäpeura. Pohjanmaalla, siellä on niin iso, en osaa, mutta ajattelin, kuulosti ihan hauholta ensin, että ei voi olla. Joo, Andersen Heimarta monesta. Niin 72 siellä oli 1 susi. No ensimmäisenä se löi naapurin pulliin, veti sinne pellolle. Siitä alkoi sitten se koirien syöminen, hirveä se tappo, 500 kiloa se oli. Sitten se ammuttiin, siellä voisi olla luonnoin, museossa käytettiin. Että vain 1 susi oli silloin ja kyllä se vaan osaa tappaa koiratkin. Naapurin koiran se oli vaan purru kuoliaksi. Ei se ollut sille edes syönyt sitä. Ja sitten yksi kysymys, että onko ketään laskenut niin rahallisen arvon, kuinka paljon nämä pedot syö niin kuin riistaa, että laskettuna rahaksi se liha. Siis mun mielestä tämä peuravile on paljon parempi pannussa kuin suren suussa. En mä halua, että jos joku on vegaani, hän saa olla vegaani, mutta mä tykkään peuranvile, on tosi hyvä. Mä olen 40 vuotta metsästänyt. Mä haluan sen ennen pannun kuin suren suuhun. Ei muuta. Eikö ne saa syödä? Eikö ne saa syödä? Ja suret? Niin. Ei, kun mä haluan itse syödä sen ennen. Sä oot ravintosetti huippu. Niin. Se on paljon parempi. Mulla olisi kommentti näille kaikista kiihkeimmille vihaajille, että onko kysymys siitä, että minkälainen luontosuhde teillä on, että luonto ei saa ikään kuin tulla häiritsemään ihmistä, että luonnon pitäisi olla vain ja ainoastaan jotain, mitä voidaan hyödyntää.
Koska mun mielestä tämä äskeinen kommentti viittasi hyvin pitkälti siihen, että on kysymys siitä, että susi nähdään tämmöisenä kilpailijana ihmiselle, että ollaan huolissaan siitä, että ajatellaan, että metsästäjät täällä omistaa peurat ja hirvet ja muut vastaavat, ja susi nähdään sitten tällaisena ulkopuolisena kilpailijana. Onko kenties siitä kysymys? Ja mä olen Riikkakoppaan Kaloisessa asun Kuvavestöön. Aina. Tämä on kaikki tämmöistä kilpailua. Kuka haluaa vastata? Miten se meni tää luontosuhde? Mä unohdin jo koko. Niin, yleisen luontosuhde. Jos joku näistä neukkaajista voisi vastata. Mutta eihän se luontosuhde siis, mä voin sen verran sanoa, että siis metsästäjillähän ei ole mitään oikeuksia riistaa muuta kuin maan vuokraamisen kautta. Se on niin kuin maan omistukseen liittyvää tämä riista-asia. Valtiohan omistaa sen riista ja sitä maksetaan, sitä hoidetaan sen lisäksi, että sitä metsästetään. Se metsästys on ehkä siitä jollain lailla se semmoinen niin kuin palkkapuoli, jos ajattelisi näin. Että suuri osahan siitä niin sanotusta metsästyksestä on kaikkea muuta kuin sitä varsinaista metsästystä, mutta kuka haluaa metsästystä vastata? Mä vastaan. Valtiohan saa tuloja näistä, kun me maksetaan nämä luvat. Että jos suret syö, niin nämäkin tulot jää valtiolta saamatta. Ja nyt nämä kaikki kulut, mitkä näitä susista aiheutuu, niin ne otetaan veronmaksajien rahoista. Ja luonnonsuojelijat täytyy sitten niiden rahoista, niiden, ketkä haluaa ne tänne, niin niiden täytyisi kustantaa nämä kaikki vahingot, eikä aina veronmaksajien rahoista. Maksetaanhan me miljardilla talvivaaraakin. Manna Parkkonen. Ja semmoinen asia, että mä kysyin viime vuonna Riistakeskuksesta, paljonko on tehty petoaitaa susien takia. Niin oli sähkölanka-aitaa, oli 200 kilometriä ja sitten mä kysyin hirviaidan määrän, niin sitä oli yli 40 000 kilometriä. En mä tiedä maksaako sen metsästäjät vai yhteiskunnan varoista vai mistä menee. Mutta siinä oli vielä siis ne kulut oli ihan varmaan Antti Härkälä tai joku tietää mitä se maksaa se riista-aidan veto hirvien takia, mutta se oli mun mielestä yli 20 000 € kilometriä, sitten susiaita maksoi, oliko se 1000, anteeksi? 1500. Joo, ja siinäkin on varmaan jo työ laskettu sitten, että itse tarvittiin. Itsellä on hevosia, niin tiedän kyllä, että langat maksaa ja paimenpoika maksaa ja sen hoitokin vähän vie aikauksia niittää, mutta siinä suhteessa niin kyllähän hirvien aiheuttamat vahingot on ihan eri luokkaa ja sitten se, että mitä ne aiheuttaa metsätaloudelle ja viljelyksille, liikenteelle. Äsken kun tultiin, niin 6 peuraa tuossa oli, Kaurista, oli tulossa tielle ja sitä rataa. Kyllä niitä vielä riittää. Kiitos. No niin. Osa alkaa jo nostaa kytkintä, kun pelkkää autoja mottiin täällä. Joo, Olli Lähteenkorva. Tuli vaan mieleeni kysyä tämmöinen kysymys, että mikä oli niin kuin paljon huonommin muutama vuosi takaperin, kun niitä susia ei ollut? No, se Antti, joka tietää, mikä näissä olosuhteissa on niin paljon muuttunut. Susia vaan on enemmän. Eikö se selvästi kerrottu, että ne voisi samassa porukassa olla, kun alfa-uros ja alfanaaras saa pentuja, niin kaikilla muillakin elukoilla ja samatenhan ihmisiäkin kasvaa lapset pois sieltä kotoa, niin sitten ne lähtee uusiin paikkoihin, näin mä ymmärsin. Niin siis mä olen ehkä väärä ihminen vastaamaan tähän, että mikä oli ennen huonommin. Mä en ajattele tätä susiasiaa sillä lailla. Ajattelen sitä kuivasti työnä. Mä seuraan, missä susia on, mitä ne tekee. Että tämmöiset mielipiteet, että milloin, onko maailma ollut ennen paremmin tai huonommin, niin mä siihen näihin
kysymyksiin lähde vastaamaan. Minäkään haluan, mutta siis jos ymmärtää sitä sillä lailla, että siis, mitä oli vähemmän ennen, miksi ne ei ollut, niin eikö se ollut se sun just se esityksen yksi juttu, että niitä vaan nyt on enemmän ja ne liikkuu uusille alueille ja nyt ne käy jo siellä pääkaupungin porteilla Kehäkolmosen kulmalla, niin sitten nähdään mitä tapahtuu, kun ne rupeaa sinne kolkuttaa enemmän. Sinnehän ne tarvitsisi laittaa sen Nuuksioon, kun siellä on kannattajat. Sinne vaan iso reviiri. Se on kiva, että ne tulee sinne. Koska kannattajat on siellä, ei niitä täällä tarvita. Täällä on tilaa ja täällä on... Säästämistä ehkä yhden vielä, mutta... Mä oon Haakanan Tuulevi tuolta Ahoisista. Ja on siellä meillekin niitä jälkiä näkynyt. Mutta se mitä mä kysyin, niin olisi just tää, että mikä vaikutus esimerkiksi metsien hakkuulla on tähän, että häviääkö sudelta näiden myötä reviirejä sitten pois, että sen takia ne tulee sitten lähemmäs asutusta. Mitä sanotte metsien hakkuusta? Eikä niitä sitten pitäisi tänne tulla. Onko meilläkin hakattu mitään? Sitä on tutkittu sen verran, että niin metsien käytölle, talousmetsien käytölle ei näyttäisi olevan niin vaikutusta susien reviirivalintaan tai reviirin käyttöön. Se on sellainen sopeutuvainen tuohon metsämaisemaan, että sillä ei ole nähdäkseni mitään vaikutusta. Olen Niittymä Risto tuolta keskeltä Korpeen. Yksi tiedotus sillä lailla, että tää nyt vilahti, tää Renkon karhu. Mikä on se totuus siitä Renkon karhusta ja myös hyvä, että vanhempainyhdistyksellekin olisi tieto. Sinä sumuisena aamuna, kun ne 2 pikkutyttöä siellä olivat suunnistamassa, niin niillä vilkas mielikuvitus lensi aika vahvasti. Siellä kuusten takana oli suunnistaja tekemässä koulukarttaa Hämeenlinnan suunnistajista. Ja hänellä on tarkka kelloarviot ja kerronta siitä, en näki kuinka likat lähtivät karkuun sieltä. Se oli se karhu, millä on kotiin saappaat jalassa. Kiitos. Voidaan sanoa, että oli karhun näköinen ilmeisesti sitten mies. Mutta siis onhan niitä niin kuin meidän kulmalla taas on, että niitä on käyty ihan sieltä havainnoimaan. Ja kyllä loppu meikäläisiltä yhden oikopolun käyttäminen mettän poikki yhteen naapuriin, kun selvisi, että siellä on karhunpesä ollut. Ja karhukakkoja on ollut monessa kohtaa, että kyllä niitä. No Antti. Joo, mä en nyt ota näihin kontiojalkaisiin karhuihin sen kummemmin kantaa, mutta tähän tiedotuskysymykseen haluaisin tietää, ennen kuin lähdetään punkkeja metsästämään. Jos ja kun me löydetään Hämeenlinnan kaupungin nettisivuille, niin kun näyttää paikka, mihinkä tähän susiasiaan liittyviä tiedotteita voitaisiin pistää, niin olisiko yleisössä nyt jotain sellaisia erityisiä näkökulmia, mitä erityisesti se haluaisitte, että sinne koottaisiin? Tällaista keskustelupalstaa sinne ja Facebook-palstaa sinne ei pystytä tekemään, mutta minkä tyyppistä tietoa te kaipaisitte, että siellä olisi saatavissa? Lähinnä meitä varmaan koiraomistajia ja henkilökohtaisesti kiinnostaisi näiden lauman liikkeet, missä päin niitä havaintoja on tehty. Ja olen ymmärtänyt, kun asuu tuttuja Köylyissä, niin nämä sudet käyttää samantyyppisiä reittejä, eli on vähän vakioituja paikkoja, niin Antti varmaan tietysti osaa siihen kommentoida, mutta ehkä tämmöiset asiat meitä tavallisia asukkaita kiinnostaisi. Varmasti itse nyt pieniä lapsia, mutta varmasti pienten lasten vanhempia erityisesti nämä liikkeet. Siitä on vissiin aikaisemmin todettu, että ne liikkeiden laittaminen on aika vaikeaa, kun susi menee nopeasti 10 kilometriä. Että jos se on sanottu, että se on tuolla meillä päin Sotkan kulmilla jossain, niin se voi olla hetken päästä Ahoisissa ja sitä seuraavassa hetkessä Lauttian kulmalla. Ja, että se on varmaan ihan mahdotonta. Sitten etukäteen puhuttiin tässä susireviiriyhteistyöryhmässä, että ne olisi ainakin tärkeitä nämä
että minkälaista tätä aitausohjetta ja muuta, koska siis Rengossakin on tosi vähän enää tuotantoeläimiä, mitkä tavallaan on minkään valtion tuella tehtävään aitaukseen oikeutettuja, mutta se, että mistä saisi ostaa tai hankkia niitä tavaroita, sitten tavalliset koiranomistajat ja muutama harrastelampaa ja muutaman hevosen pitäjät, jotka tarvitsee sitä aitausta, niin se ainakin me on aikaisemmin jo puhuttu, että niitä olisi ehkä hyvä saada sinne. Ja sitten kellä muulla oli näitä, että mitä ohjeita siellä pitäisi olla. Ja kyllähän toikin oli ihan uutta, että miten toimii, kun susi tulee vastaan, että pitäisi olla tosi iso ja mahtava ja äänekäs. Joo, mä oon Kalosensaaren Kaloisesta ja olen tosi iso, mahtava ja äänekäs. Mutta mä kysyisin ihan, kun siellä on iltalenkillä nyt erilaisia vilkkuvia silmiä, että minkä värinen on suden silmä pimeässä lamppuun osuessaan? Silmästä silmään sukka katsoo tänne. Tiedätkö? Onko niilläkin monenvärisiä silmiä? Niin, kiitos kysymyksestä. Se on varmaan minun vastattava meidän kaikkien puolesta, että emme kyllä itse asiassa tiedä. Tuossa justiin kuiskuttiin, että ei ole nähty, miltä se suden silmä nyt sitten näyttää Strasbourg-valossa tai muulla. Mutta mä voisin kuvitella, että sieltä löytyisi samantyyppistä skaalaa tai samannäköistä ilmiötä, kun nyt esimerkiksi koiralta voisi jossain olosuhteessa löytyä. Mutta se, että jos niin ihmetellään sitä, että kenellä siellä nyt sitten silmät pimeässä kiiluu, niin niitä vaihtoehtoja on aika paljon. Sitten jos haluaa niin sitä ruveta niin tarkemmin miettimään, niin voi pohtia sitä, että minkälaiselta korkeudelta ne silmät näkyy, jos sitä pystyy jotenkin määrittämään. Ja sitten tietysti, jos ei halua mennä pimeällä katsomaan siihen paikan päälle, niin voi mennä seuraavana päivänä sille paikalle ja katsoa valosessa, että onko siellä jotain jälkeä, niin sitä kautta siitä ehkä sitten pääsee jotenkin kiinni, mutta tähän emme pysty kyllä vastaamaan tämän harkemmin. Niin peilaantuu, sanoo Timo. Onko parvella kysymyksiä? Kiitoksia. Täällä pyydettiin. Mä oon Viitasen Eira ja mulla on kesäpaikka tuolla, olisiko se Yliatsaa jotain sinne suuntaan. Niin kuinka korkea tämän aidan pitää olla, kun mun tytär haaveilee muutamasta kesälampaasta? 1,3 metriä puhuivat, mutta nyt puhuvat, että jos se riittäisi se metrikin, mutta eikö se metri ole aika vähän? Niin se nyt ensinnäkin riippuu, tarkoititko sitä lammasta vai jotain muuta? Siis lammasta, lampaalle, tarkoitan? Niin, kyllä. Elikkä Ruotsissa tosiaan on tämmöiset kokemukset, että metri, se ylilanka metrissä, maasta 20 senttiä välein lanka. Ja Suomessa käytetään ihan vastaan, että meillä on 130 ylilanka. Elikkä lemmikkieläimille, jos tämmöisiä tekee, niin suosittelen tässä vaiheessa 130 korkeata ja 20 sentin välein sähköaita. Ja sitten ei mikään halvis sähkö, vaan kunnon voltti, eli se 4000 volttia pitää löytyä. Karva tärähtääkö siihen sattuu? Tyhmä kysymys väliksi. Vanhoja lammasverkkoja enää voi käyttää ollenkaan. Niin 4000. Niin lammasverkkohan on ihan eri asia, eli sitten tämmöinen metallilammasverkko, missä on se silmä, niin sähän ei estä sutta millään lailla, vaan se hyppää yli siitä. 4000 volttia. Se sanoo 4000 volttia, ei varmasti. Kyllä se näin on ollut. Ei varmasti, kun täällä on 220 jäsiä. Meneekö meillä yksiköt sekaisin vähän sähköä? Nyt en muista koulun fysiikan tunnet ihan kaikkea. Siellä oli Riitala.
Mulla olisi poliisille ja riistakeskuksen edustajalle kysymys tästä karkkotoiminnasta. Että miten se karkkotoiminta meni, kuinka hyvin sitä päästiin yrittämään ja ennen kaikkea, onko sitä tarkoitus jatkaa, jos tulee sellainen tilanne, että vaikuttaa siltä, että pitäisi sitä karkkotoimintaa tehdä? Se on jotain, se on jotain, onko meillä jotain? Niin mä voin vastata tähän ja sitten riistanhoitoyhdistyksen puolelta täydennetään, jos tarvitaan. Eli siis lokakuun loppupuolella se karkotuslupa saatiin ja sitä on ymmärtääkseni 2 kertaa yritetty. Ensimmäisen kerran ne pääsi livistämään pois siitä karkotettavalta kohteelta ja siitä ei tullut oikein mitään. Toisen kerran se karkotus onnistui käsittääkseni hyvin lähellä siis sitä kohdetta, ei tosin osaa sanoa nyt metrimäärää, mutta aivan siinä siis talon pihan tuntumassa, niin siitä päästiin se pelottelu tekemään ja siitä kyllä lähtivät pois, mutta eivät mitenkään tuli hännän alla, näin se mulle kerrottiin se asia, että ne kyllä sitten väistivät ja lähtivät siitä menemään, mutta se ei ollut mikään semmoinen paniikkilähtö. Ja sen jälkeen, ja tämä oli muistaakseni siinä joulukuun alkupuolella, kun tämä pystyttiin tekemään, ja ymmärtääkseni täällä on suurista virka-apuhenkilöt ollut valmiudessa senkin jälkeen, mutta tämän karkottamisen kanssa ollaan sen ongelman edessä, että niin, kun jostain tulee tieto, että ne meillä tuolla ne sudet on, niin olla nyt sitten paikalla siinä ja ehtiä sinne. Mutta ymmärtääkseni se karkotuslupa on toistaiseksi voimassa, se silloin kun se aikanaan tehtiin. Ja mun käsitykseni on se, että jos hyvä tilanne tulee, niin täällä on niin valmius kyllä jatkaa sitä karkotustoimintaa. Kiitos. Löytyykö siihen tahtoa sitten hommaan, niin että sitä oikein intensiivisesti tehtäisiin sillä tavalla, että sillä olisi jotain vaikutusta näihin susiin, koska yksi kerta on kuitenkin vasta, se on hyvä yritys, mutta eihän eläin vielä yhdestä kerrasta välttämättä opi mitään, että onko sitä tarkoitus jatkaa sillä tavalla, että se olisi tehokasta ja löytyykö siihen porukkaa tekemään sitä? Onko se merkityksellistä? Kyllä, joo, se on ihan hyvä kysymys ja se, että mä nyt en itse asiassa tästä rengostautunut tunnen nämä metsästäjät täältä kuitenkin. Mulla ei ole vähintäkään epäilystä siitä, että jos vaan semmoinen kohtuullinen tilaisuus tulee, niin nämä kyllä lähtee ja ne kyllä metelöi siellä sitten ja paukuttelevat ja yrittävät sen pelotuksen sieltä tehdä, mutta niin sekin täytyy sitten ymmärtää, että jos se tilanne meillä nyt sitten johonkin kohtaan tässä tulee, niin ihmiset on kuitenkin töissä, ne on jossain muualla, ne ei aina siihen niin kuin heti sitten kerkiä, mutta niin mahdollisuuksien mukaan niin ei näitä niin mikään pidättele, kun se lupa on tässä nyt olemassa ja tilaisuus vaan tulee, että siihen niin kuin vilpittömästi pyritään, mutta alusta lähtien tiedettiin tästä, että se ei ole kauhean helppoa ja niitä onnistumisia ei eikä kovin usein tule. Kiitos. Saisiko vielä sellaisen pienen tarkennuksen, että entä sitten voiko tavallinen ihminen tehdä jotain, että jos se niin esimerkiksi vaikka sattuisi näkemään suden jossain liian lähellä jotain navetan nurkkaa, niin voiko tässä tapauksessa tehdä jotain? Sitä varmaan saa niin pelotella ihan vapaasti ja saa pitää meteliä ja mitä kaikkea voi tehdä tavallinen ihminen tässä tilanteessa? No, sehän on täysin rauhoitettu eläin, niin kuin suurpedot meillä yleensäkin, ja sen tarkoituksellinen häirintä on tietysti kielletty. No nyt sitten voidaan keskustella poliisien kanssa, että miten tähän niin suhtaudutaan. Se tarkoittaa sitä, että niin ilman tätä poliisin lupaa ja ilman, että ollaan niin sillä toiminnalla, niin sinne ei voida lähteä esimerkiksi paukuttelemaan isolla joukolla tai sitä ajamaan. Jos se tulee jonkun pihaan, niin totta kai saa mennä rappusille ja lyödä karttilan kanssa sieltä se Niin, sitten alkaa olemaan nyt loppusuora tässä hommassa. Onko nyt nämä 3 pyydettyä puheenvuoroa, eli Janna Lamminmies ja Touko, oliko se niin? Tuure, anteeksi. Tälle kuvaveikkelijalle että tiedostaa, että käyttää ihan tervettä maalaisjärkeä näissä tilanteissa, ei ole sen kummemmasta kysymys. Ja sitten kun oli tämä susijaatti, niin täällä on puhuttu asiaa ja asian vierestä paljon, mutta mullakin on tämmöinen tarina siinä, että silloin kun tämä susi kaatui tässä, niin metsästä kuului semmoinen hiljainen ääni, että kiitos metsästäjät, saatiin yksi raatelija pois täältä taas. Ei muuta. Kommenttia. Kommentti tänne Jyri Rauhalalle, että nyt kun sä oot kuunnellut tätä papatusta tästä, niin tässä on selkeä
vastustakaan nyt välttämättä niitä ihmisiä, jotka siellä susien perässä on mennyt, että täällä saattaa ehkä olla joku, mutta eihän me sitä tiedä. No niin, mä kiitän siitä ja susikeskustelu on tietysti semmoista, että siellä on hyvin monenlaisia mielipiteitä. Tulee ja suhtautumiset on äärilaidasta toiseen. Olen vähän samassa asemassa kuin tuo Härkälän Antti, mä edustan Suomen riistakeskusta, hän luonnonvarakeskusta. Meidän tehtäväkuva ja niin tämän työn puolesta, niin se lähtökohta on puolueettomuus ja niiden asioiden hoitaminen sillä tavalla, kun meidän säännökset ja lait sallii. Tietenkin mä toivon kaikilta aina asiallista keskustelua. Minä voi lähteä sanomaan yhdelle keskustelijatyypille, että olkaa te nyt hiljaa, te olette väärässä, mä en voi sitä sanoa kenellekään. Sen mä tiedän, että kun tätä keskustelua on käyty varsinkin tuolla somen puolella, niin en toki ole kaikkia niitä juttuja lukenut, mutta mitä olen kuullut, niin siihen voisi kaikilta taholta toivoa ehkä joskus hiukan semmoista niin viileämpää sävyä. Kaikilla on oikeus viestiä tästä asiasta. Kaikkia ainakin meidän talossa kuunnellaan, yritetään kuunnella. Se raja sitten, että mitä niin saa sanoa ja missä mennään sitten epäsopivuuden tai jonkun vielä muun asian puolelle, niin se tulee sitten muista säännöksistä ja se sitten määrätään muualla, mitä täällä voi niin seuraamuksista sanoa. Mutta niin olen varmasti viimeinen henkilö, joka alkaa tätä julkista keskustelua tästä suitsia. Ihmiset saavat puhua, kun haluatte se, että jos joku pitää jonkun puheita niin epätarkoituksenmukaisena tai jopa sitten hölmöinä, niin sen keskustelun saa sitten käydä keskenänsä. Eikä maltti on valttia keskusteluissa. Joskus kannattaa laskea 5, joskus 10 ja joskus ei kannata yöllä kirjoitella mitään. Ja täällä on 2 pyydettyä puheenvuoroa sinulla ja Jannalla, ja olisiko se sitten siinä? Kello rupeaa 7:15. Onko jollain joku päivän polttava tähän aiheeseen vielä mainitsematon asia, jota nyt onko se niin totuus Suomessa, että se on jotain 1800-lukua, kun susi on Suomessa tappanut ihmiset, tai silloin lapsen. Mutta karhuhan tappoi tässä lenkkeilijän jossain Lappeenrannan lähellä Ruokolahdella. Ja vähän aikaa sitten oli tapaus, kun henkilö osasi oikein toimia karhun kanssa, se kävi vain pari kertaa näykkäämässä sitä. Mutta koirat tämän Karin mukaan tappaa niin kuin 1 ihmisen per vuosi keskimäärin. Ja kysymys nyt sitten, valittaa sieltä kuka vastaa. Kuinka paljon koirien tekemisiä menee suden piikkiin? Se on muuten ihan mielenkiintoinen kysymys, mutta en tiedä mahtaako semmoiseen kukaan edes tietää vastausta. Ja eikö toikin ole, nyt en niin pykäviä tunne, mutta aika laitontahan se koirien sinne metsään taitaa olla jätettykin. Niin, saan taas olla se, joka vastaa tässä meidän kaikkien tietämättömien puolesta. Se, että niin meillä ei siitä oikeastaan ole tilastoa olemassa, mutta sitten tätä ryhtyy arvioimaan, niin varmaan semmoisia tapauksia joitain on. Ei tiedetä kaikki vahingot, mitkä nyt sitten kohdistuu, sanotaan esimerkiksi kotieläimiin, niin ne kaikki tulee meidän tietoon, kaikki ihmiset ei niistä välttämättä ilmoita. Ja on sitten nimenomaan niissä määrittelyissä, niin saattaa joskus olla hankaluuksia todeta, että kuka siitä sitten asialla on ollut. Monesti ne on aika selvä, mutta tämän täsmällisempää vastausta ei ole, mutta niin ihmettelisin, jos ei tämmöisiä sekaannuksia jonkun verran jossain tapauksessa. Sitten Janna saa äitinä ja vanhempana, kun vanhempainjärjestyksen edustajana on sosiaalinen yhteistyöryhmän kuntalijohtaja, niin viimeisen Kiitos lasten asialla. Sinä, kun kysyttiin tässä, että kun Hämeenlinnan kaupunki voisi olla oppilastivuilla tiedottaa, mitä sen kaivataan, niin sen kauheasti saa antaa itse mitään samanmuotoisen vastauksen kysymykseen, että mitä sinä haluaisit. Itse mä toivoisin ehkä semmoista ohjeistusta opetustoimille sekä sitten päiväkodin edustajille, että miten he käsittelevät lasten kanssa näitä asioita, jos he
lapset kohtaavat tuolla. Lapsilla on paljon ajatuksia, ihan muilla aikuisilla. Ja niitä lapset näitä asioita, kun kuulemaan aikuisuudesta, niin opetustoimelle ja sitten päiväkodin henkilökunnalle työntää ohjeistusta, kuinka he lasten kanssa keskustelevat, opastaa ohjaa, jos sattuvat kohtaamaan suden. Ihan hyvä näkökulma, mutta tosi tässä varmaan toivotaan taas, että tämä ongelma koskettaa vain just tätä meidän verkkoa, ja sitten kun me ollaan osa suurta Hämeenlinnaa, niin ei koulutuspäivissä. Ei ole lappilaiset kumminkaan tykkää, jos kerrotaan, miten toimitaan suden kanssa ja miten ajatellaan ja kerrotaan lapsia, mutta Timo Ojala kertoo. Yksi on jäänyt. Tämä keskustelu täällä on ajoittain laidasta laitaa liikkeeltä, kun se Jyri sanoi somessa, se on ollut aika kiihkeellä. Ja olen kuullut ja nähnyt sitä. Jokaisella on mielipideoikeus ja saa sanoa. Ja edetään ne kaikki toisten haukkumiset ja muut asiat sieltä pois. Pidetään se asiallisena ja sillä tavalla, että päästään eteenpäin tässä asiassa. Jos siellä ruvetaan toisia haukkuun tai nimittelee tai mennään vielä pidemmän, niin saattaa käyttää tunnusmerkistön tai rikoksen tunnusmerkistön. Mä en toivo enkä halua, että niistä kirjoitetaan rikosilmoituksia. Mä toivon ja haluan ja vaadin, että siellä ei yhtäkään haukuta. Puhutte asialinjoilla, oli sitten kuka tahansa. Kiitos. Näihin kuviin ja tunnelmiin on varmaan hyvä päättää tämä ilta. Kiitoksia runsaslukuisille yleisölle, keskusteluille, jotka ovat tulleet paikalle. Kiitos puhujille. Kiitos reviiriyhteistyöryhmälle. Ja toivotaan, että susiasiaan tuli jotain ratkaisuja tänä iltana ja sen metsästyksen myötä jotain muutoksia susilauman käyttäytymiseen. Katsotaan mitä jatkossa seuraa. Mutta nyt turvallista kotimatkaa kaikille.